Helsingin kaupungin taidemuseo Meilahdessa jouduttiin sulkemaan homeongelmien takia. 70-luvulla rakennettu tasakattoinen talo. Eipä kovin yllättävää. Helsinki tarvitsee siis uuden taidemuseon lähivuosina. Guggenheim kuoli ja kuopattiin, mutta se sai aikaan kuitenkin paljon keskustelua taiteesta. Eräs hyvä idea, joka nousi esiin, on Checkpoint Helsinki. Taiteilijalähtöinen ajatus kokonaan uudenlaisesta taidemuseosta. Unelmieni taidemuseo ei ole vain tönös kattalo. Mitä kaikkea taidemuseo ylipäätään voi tarkoittaa? Joka tapauksessa Helsingillä on tulevaisuudessakin varaa satsata lisää taiteeseen.